Giant. Jaa. Combat skilli. Tähän aika mielenkiintoinen. Olisi hyvä, jos mun lapset olisi jättiläisiä. Lallin pojasta tulisi vitu isoja kavereita, ne pieksis kuule vihollisensa. Antaa plus 6 personal combat skilli. Pien penaltu terveyteen ja attractioniin. Tervetuloa takaisin Crusader Kings 3:n pariin. Mun nimi on Kroni ja me pelataan Sif Mieluksena ja me ollaan Nyland. Ja meidän pitää olla varovaisia, koska ja jos Uplandi rupeaa katsoa Suomen suuntaan, niin me ollaan kuseis, kun sieltä tulee tommonen 3 000 armeija vastaan meikäläisen 1200, niin siinä on Nylandikin pojat ihmeessä. Dori, saatiin yksi perkkipojo, ihan hyvä. Saadaan vihdoin tää strategisti täältä ja ensimmäinen puu on valmis. Elikkä nyt me ollaan strategisti ja saatiin diplomatia plus 1, marssali plus 3. Enemy fatal casualties plus 25% ja voidaan ylittää vesi ilman mitään erityisempiä rangaistuksia. 40-vuotias ollaan nyt. Tämä on sinä, mutta et aina tunne, että se olisi sinä itse. Meillä on aika kova marssali nyt, 24. Mutta silti meidän personal combat skilli on vaan plus 10. Katos, Pohjanmaa tappelee täällä. Keneskaa työtappelette? Teillä on sota käynnissä, Tour of Karelia. Ja Karelia haluaa vallottaa Kitkan. Karelia kyllä aika aggressiivisesti expandaa tällä hetkellä. Karelialakin näyttäisi olevan täällä Pohjanmaata. Eikö niin, se oli se Kitka. Ja sit sä puolustat Pskovia vastaan Subjugation Warissa. Missäs semmonen paikka? Hi Chief, tää Mandek is not swayed. You will make another attempt. Eli ei onnistunut ekalla yrittämällä. 26% chanssi vieläkin. Voi voi voi. Jos tässä nyt ei pikkuhiljaa rupea jotain hyvää allianssia muodostua, niin sitten me yritetään salamahyökkäys sinne ja katsoa, että kerettäisiin ennen kuin se ällyt kerkee tulla apuun. Periaatteessa me ei tarvi vallata kuin tää pääkaupunki, niin se on aika lähellä 100%. Piestää se armeija pari kertaa siinä, niin se olisi sillä selvä. Katsotaan, miten tää onnistuu, tää uusi yrittämä, ja sit samalla seurataan vähän, miten tää Karelia täällä tekee. Ranskassa on vähän rähinää päällä. Brysanttinen on aika iso tossa. Serbia. Italia. Irlannissa ei ole vielä tapahtunut hirveästi muutoksia, eikä Englannissakaan. Englannissa on Wessexi tullut. Olen ratsastanut, olen tähdännyt, olen iskenyt niin monta kertaa, etten usko, että mikään pystyisi häiritsemään minun tahtiani. Mutta kun ratsastan harjoituskentällä, yhtäkkiä joku häiriö, mitä en aivan näe, saa minun hevoseni takapään nousemaan ilmaan. Hetken pysyn kiinni hevossa, kun se rupeaa tärismään, mutta sitten tuntuu aivan kuin aika hidastuisi ja minä tunnen itseni irtoavan hevosesta. Mä voisin yrittää rauhoittaa mun hevosta. Se antaa mulle, jos onnistun, 37% onnistuin, mä saisin 100 Marshall Lifestyle Experiencea ja sit saisin tommosen perkin kuin kokenut ratsastaja 10 vuodeksi. Tai sitten 62% chanssiä, että mä saan reitin haavoittunut. Tai sitten mä voin menettää 35 prestikeä ja ottaa vähemmän riskiä, hypätä vaan niinku itse maahan. Toivo, ettei satu mitään. Mä houkuttelis vähän sen, mutta toisaalta mä en halunnut saada mitään health bonuksi, tai siis health penalty, ettei vaan satu käymään niin, että mielus kuolee ennen kuin ollaan saatu sitä datsia. Joten mä lähden täällä alemmalla vaihtoa. Parempi turvassa kuin katua myöhemmin. Mikäs laiva täällä on? 1500 Army of Oulu. Ne on tuolla Pohjanmaan sotaa haastelevassa. Koitapas nyt tikittää sieltä, niin saadaan vähän jotain tähän. Jotain tapahtuisi tässä pelissä.
Kauvas meillä on vielä sun kanssa tota... Aa, niin sä oot Pohjanmaan kanssa liittoumassa nytte. Itse asiassa meillä ei oo enää rauhaa. Katotaas nopeasti, minkälaiset joukot teillä ois. 700 plus 400. Mulla on 1200. Joo. Okei, tää tässä näkyy. 1200. Joo, me voitais nopeasti napata Pielinen, mutta toisaalta mitä se hyödyttää mua tällä hetkellä on se kysymys, koska siellä on sitten matala kontrolli. Noni, nyt saatiin vähän edistyttyä. Se on nyt sveijattu, eli meidän täällä lukee, että svei plus 25 mielipidettä meitä kohtaan. Sitten etsitään täältä se tytär. Katsotaas mitä nyt olisi mieltä Lallista. No nythän ne suostuu aika hyvin. Desires Alliance 100. Oliks tää nyt ihan oikea paikka vielä? Eli se oli tämä täältä. Oh, se on toinenkin tytär täällä. 42. Ne suostuu siihen ja ne lapset ois sit mun sukua. Giant. Ah. Combat skilli, tää on aika mielenkiintoinen. Ois hyvä, jos mun lapset ois jättiläisiä. Lallin pojasta tulis vitu isoja kavereita, ne pieksis kuule vihollisensa. Antaa plus 6 personal combat skilli, pien penaltu terveyteen ja attractioniin. Mut sit vassaletten mielipide plus 5 ja tribal ruleretten mielipide plus 10. Ja sitten muut jättiläiset ois plus 20 ja tää voi periytyä siis vanhemmilta lapsille. Lastensaanti mahdollisuus on mediumi, eli ihan normaali. Lalli saa 400 prestikeä tästä, kun se on high chiefi. Sillä on ihan hyvä sotilasmäärä, se auttaisi meitä. Eiköhän me tehdä tää allin. Se Lalli saa tuolta tommosen mukavan Tadadvinokin. Katsotaas vähän, hän on vielä 9-vuotias, niin ei tässä hirveästi aika iso kokoinen tyttö 9-vuotiaaksi. Hän on Kaijant, jättiläinen, Rowdy ja Paranoid. Okei, ihan mielenkiintoinen. Tehäs tää, niin saadaan liittouma sit sieltä. Haluttu liittouma, no niin. Nyt meillä on liittouma High Chief tai Mandakin kanssa. Tervehdys Chief tai Mielus Nylandista. Minä suostun sinun Petroual eli kihlaukseen. Sinun poika Lalli ja minun tyttäreni Tada. Pääsee sitten naimisiin, kun tämä Tada tulee täyteen ikään, niin siihen menee jonkun aikaa. Mutta se liittouma on heti voimassa. Ja nyt kun me mennään tänne ja pistetään täältä Declare Wari, Conquer County, Conquer Dutchy. Hitto, kun me ei saattaa toista vielä. Me tarvittaisiin seuraava fame-leveli. Hetkinen, joo. Ei, joo, kolmosränkki ja sinne on vielä pitkä matka. Toisaalta me voitais tehdä näistä vassaliin. Me saatais kuitenkin se primary title, eli se Dutch title. Hän saisi pitää county titlet itellään. Ja sit me voitais keksiä jollain keinoin saa hänet pois pelistä. Mulla olisi sitten periaatteessa... Datsi, mulla olisi periaatteessa itellä 3. Eikö se ole 3? Hämeenlinna, eikö Tavastia, Nylandi ja Finlandi olisi niinku mun kuntia, sit hänellä olisi 2 kuntaa, Satakunta ja Messukylä, mutta meillä olisi koko tää Datsi sit meidän alla. Mikä tekisi sen, että meidän pitäis näistä vaikka antaa Lallille täältä Olavinlinna ja Sysmä sitten. Ja musta sitten joo. Voitais tehdä semmonen temppu, että me saatais kuitenkin kokonaan tää meidän alle. Tehäänpäs Declare Wari ja Subjugate tostia.
Mikäs täällä nyt ongelma? Ah niin, mulla ei ole rahaa, niin mun feimi tippus. Se maksaa 250 prestikeä, joo. Tää olisi 25 pajetia, me saatais 100 kunta. Sitten sille jäis messukylä. Siinä menisi taas joku 4 vuotta, että tuo aselle pois ohi, että voitais se vallata. Se olisi tämmönen hitaasti, mutta varmasti taktiikka. Kyllä mä varmaan sit menen tälleen rauhallisemmalla taktiikalla, koska mä en halua saattaa fame penaltyä, koska sitten kun me saadaan tuon seuraavan ränkkiin, me pystytään haastamaan ihan datsiin niitä sotia. Sieltä sotilaat. Nyt katsotaan, olisiko tää meidän... Haluisiko tää kaveri liittyä sotaan? Noi, sieltä pyydettiin kaveri mukaan. Ällyt soina sotaan, excellenttiin. Sit lähettiin. 1241 sotilasta. Ja sämpyys Peremirin sota, eli nyt meillä on molemmilla ällyt mukana. Katsotaan nyt ihan aikana tää... Varkooli täältä siiketetään nurin, se on ehkä prioriteetti, ja sit lähdetään jahtaamaan tätä Ulvila-armeijaa. Ellei sit nää tuu täältä nää mun ällyt hoitelemaan ne. Niin kuitenkin menee hetki, ennen kuin se tajuu, että mihin hän haluaa lähteä siekettämään, niin sillä vaiheessa me ollaan kyllä jo melkein siekettää täältä Ulvila alta pois. Tää on vähän hidas tää tietokone tajuamaan, mitä se haluu. Näköjään lähtee Viipuriin jostain syystä. Lähtee Viipuri, vaikka Porvo olisi siinä alapuolella, mutta hän ei nyt halua näköjään siikettää mut mitään. Ja sieltä, no nythän tulee sitten taas alaspäin sieltä. Koida päättää, hyvä mies. Sieltä tulee kohta, kuule kaas mun... Okei, nyt sä vähän on tää tän vihollisen taktiikka nyt kyseenalainen, että mitähän se meinaa. No, mut sit kuitenkin tuolta tulee tuo meidän älly. Meillä on siike kohta valmis. Se lähti seilaamaan johonkin. Tuo neutraali armeija, sitten ei tarvi murehtia. Sieke on kohta ohi. No niin, 83% me saatiin hänen poikansa vangiksi. Sitten me voidaan mennä tänne messukylään vielä, niin sitten se voisi 100% siinä. Nopeasti voitettu sota, kun kaveri ei näköjään edes puolusta, se hävisi johonkin. Eikä näy vielä hänen allyä, eli meidän nopea taktiikka, tai siis tää pikahyökkäystaktiikkakin olisi ehkä toiminut tässä hommassa. Sieltä tulee toi mun älly, sekin on matkalla tänne. Ihan hyvä. Käkisalmi, se on neutraali armeija, ei oo se vihollisten joukot. Mä veikkaan, että tää lähti tää Ihala hakemaan ne ällysä, ne tulee sit isona stäkkinä sieltä hyökkäämään, et se ei uskaltanut yksin jäädä tänne haastaa riitaa, mut kun typerä tietokone ei taju sen, että kun me valtaan hänen maansa, niin se on sillä ohi tää sota. Se on nyt jo 86% ja meillä on tää ticking farscore, koska me pidetään sitä meidän päätarketti, niin me saadaan joka kuukausi tänne prosenttia lisää, vaikka ei tehtäis mitään. Et jos me saadaan messukylä, niin se on sit tää sota ohi. Sota sillä selvä. Sieltä tulee Army of Onega. Nyt meitä on 2 000 stäkki täällä. Nyt meillä on tämmönen ihan kiva... kivan kokoinen armeija, mutta ei vieläkään pärjättäisi tuolle Uplandille, jos ne päättäisi hyökätä. Tytäpä kyling siistä mielus. Ne ei tykkää mun laista, ne ei mun hirveästi lakia soo, ne ei maksa enää veroja mulle. Kertoo Vesa, joka oli se talonpoikien factionin ilmeisesti johtaja. Kaikki factionit, tai kaikki kunnat mun factionissa, control level tippuu -75, ne saa lisää autonomia, jos mä suostun. Tai sitten ei ikinä talonpojat palvelee lordiaan. Tulee sota ja kontrolli tippuu -25%. Eiku siis kontrol menee alaspäin 25%. No mä otan sen. Jää, mulla on sotilat jo ylhäällä, ettei jos silleen hätää, ne on tuolla. 177 kaveria. Ei ne pysty siekettämään siellä mitään. Hoidetaan tää alta pois, kevää sit hoitelen ne sieltä. Itse asiassa tuo mun kaveri on, niin mä voisin tästä ottaa vaikka tän mun
yhden armeijan näin, laittaa sinne komentajaksi vaikka ton rovanpojan ja sit pistää rovanpojan tonne hoitamaan ne viholliset alta pois. Sit meillä jää kuitenkin tänne tää siekearmeija vielä. Pitää vaan katsoa, ettei sieltä ilmesty sitä yhtä stäkkiä. Rova lopetti nyt ton tehtävänsä, koska se johtaa niitä joukkoja, mutta se pääsee sit jatkamaan, kun tää nyt ei varmaan kovin kauan tää sota kestä. Ja 44 päivää, että se on taistelu alkaa ja me voitetaan se ilman mitään ongelmia. Mihinkäs tääkin lähti? Ei sivasia tarvita, kyllä se rova pärjää. Tuolta tulee tonni stäkki tänne, et voisit niinku... Hei! Älly! Aikamoinen idiotti kyllä. No niin, nyt sä tajus tulla takaisinpäin, et sä tajus, että eiköhän 500 kaveria voita ton yhden stäkin tuolta. Mitäs nää kaverit, ne ei liity meihin millään. Mä en oo säikä, mikä vitun stäkki tuolta tuli mun alueelle. Kunhan tää saadaan, niin sit tääkin sota on ohi. Noin, nyt on molemmat sadassa. Mä pistin pausen päälle hetkeksi, koska ne on tuolla siikettämässä. 1050 maksimistäkki, no niin. Me vangitaan leader Vesa. Niitten factioni on tuhottu ja sitten popular opinion nousee 20. Noi sieltä. Hän ei ole tyytyväinen tästä asiasta, mutta ei voi mitään. Ja sitten täällä meillä on sen verran hyvät pisteet, että me voitais tonne Ihalalle soittaa ja sanoa, että Ransom tämä suostuu siihen. Me saadaan favori. Itse asiassa sille ilmeisesti, eikö sulla ole rahaa yhtään? No, sä oot miinus 72. No wonder. No otetaan varmuuden vuoksi. Jos sitä jossain vaiheessa tarvis. Odotetaan, että se hyväksyy sen. Taas pauselle peli. No niin, saatiin se huukki sieltä ja sit samalla voi jäntää sota päättää näin. Ja se oli sillä selvä. Näin. Nyt on taas Nylandi vähän kasvanut, mutta meillä ei vieläkään ole sitä datsia. Tekin voitte disbandää, noi. Prestikin on näkyy aika rajusti miinuksella. Saahan kuitenkin joka kuukausi lisää sitä. Ulvesassa kontrolli nolla, sinne pitää siirtää rova sit jossain vaiheessa. Laitetaan rova sinne. Rova, rova, rova. Meepäs käymään Satakunnassa. Täällä on kuitenkin jo 32, niin mulla ei nyt oo sinne niin hirveä, että tää pitää saada kuitenkin Ulvilaakin vähän ylöspäin, niin lähtee tuo 100%, melkein 100% penalty sieltä. Näin Nyland kasvo taas, et ois enää tää yksi täältä. Messu kyllä enää jäljellä ja siinä on 885 vuonna voi hoilla se pois. Eli 5 vuotta on nyt aselepoa tässä tiedossa. Jees. Tähän on varmaan taas hyvä lopettaa tää jakso. Et kiitos kun katoitte ja palataan asiaan ensi kerralla. Muistakaa tykkää ja subscribea, jos ette ole vielä tehnyt ja haluatte saada ilmoituksia mun tulevista videoista. Jees ja moro!